osaamisen osoittamisen monipuolisuudesta ja kannustetaan, että yhä moninaisemmilla tavoilla kuitenkin pyrittäisiin antamaan mahdollisuutta näille oppijoille sitten näyttää, että mitä on kaikkea karttunut matkan varrella. Niin minkälaisia terveisiä haluaisit siitä sanoa opettajille, että kuinka mitä siitä asiasta ajatella? Se kuitenkin myös vähän huolestuttaa, että kuinka sitten ottaa jotenkin kartoittaa sitä omaa arvioinnin pakkia myöskin. Mm. Joo, se arvioinnin monipuolisuuden vaatimus tulee sieltä lainsäädännöstä ja ne on nyt nimenomaan ne arviointikäytänteet ja arvioinnin menetelmät, joilla sitä arviointia voi monipuolistaa. Että jos ajatellaan niin kuin ihan yleisopetusta, niin siellä kaikille oppilaille on samat tavoitteet ja sitten niissä tietyissä kohdissa on myös ne samat arviointikriteerit, joihin perustuen niitä oppilaita arvioidaan. Niin sitten ne arviointikäytänteet ja ne menetelmät, eli ne tavat, mitä oppilaille, millä tavalla oppilaiden osaamista mitataan ja minkälaisia mahdollisuuksia oppilaille sen oman osaamisen osoittamisen annetaan, niin ne on ne asiat, joilla sitä arviointia voi monipuolistaa. Ja se on yksinkertaisimmillaan ihan sitä, että kun jokainen opettaja tuntee sen oman oppilasryhmänsä, niin miettii sen ryhmän kautta. Siellä on varmasti sellaisia oppilaita, jotka esimerkiksi suullisesti pystyisi paremmin osoittamaan sen oman edistymisensä ja oppimisensa ja osaamisensa, niin annetaan sitten niille oppilaille mahdollisuus sen suullisen näytön antamiseen. Eli yksinkertaisimmillaan mietitään sitä, ettei välttämättä kaikille pistetä sitä samaa kynää paperikoetta. Ja jos on sitten välttämätöntä pitää koe, niin mietitään sitten esimerkiksi sitä, että miten sitä kokeeseen käytettävää aikaa voisi varioida. Että tarvitseeko jotkut oppilaat vähän enemmän vaikka sit sen kokeen niin kuin tekemisen aikaa. Et ihan yksinkertaisista asioista on kyse. Kyllä. No, mitäs sitten toi itse- ja vertaisarviointi, mihin viittasitkin tuossa jo hetki sitten, niin mitä ajattelet siitä, kuinka sitä voisi kehittää? Ja vertaisarviointi tavallaan tällaisena terminä on nyt semmoinen uudehko sinänsä, että niin kuin mitä kaikkea se sun mielestä voisi käytännössä tarkoittaa parhaimmillaan? No, itsearvioinnin... Taas viittaan lainsäädäntöön, eli perusopetuslain mukaan arvioinnin yksi tehtävä on oppilaiden itsearvioinnin edellytysten kehittäminen. Ja se tarkoittaa ihan siis itsearviointitaitojen kehittämistä. Ja meillä on tässä perusteiden valmistelussa taustalla ollut se ajatus, että itsearvioinnille pitäisi siellä niin kuin opetustyössä ja siellä koulutyössä jatkuvasti rakentaa tilaa, antaa mahdollisuuksia ja antaa jopa itsearviointiin liittyviä tehtäviä, joiden avulla oppilaat voi niitä itsearviointitaitoja harjoitella. Ja se taas sitten, että mitä ne itsearviointitaidot on, niin ne on ihan tällaisia niin kuin oman oppimisen havainnointiin ja sen oman oppimisen ja edistymisen tunnistamiseen liittyviä tekijöitä. Ei nekään mitään kauhean monimutkaisia asioita. Mutta että muistettaisiin aina antaa niihin liittyen sitä mahdollisuutta harjoitella niitä taitoja. Ja vertaisarviointi sitten tarkoittaa sitä, että paitsi että ohjataan oppilaita yksin, niin oppilaita myös ryhmänä havainnoimaan sitä omaa ja myös koko ryhmän oppimista ja työskentelyä. Ja että siinä oppilasryhmän kesken harjoiteltaisiin sellaista palautteen antamista toiselle ja myös palautteen vastaanottamista toisilta. Tietenkin tässä on oppilaiden ikä aika merkittävä, että se on, mitä isompia oppilaita on, niin sen analyyttisempaa se vertaisarviointi voi olla. Että pienten oppilaiden kanssa tietenkin sitten vähän erilaiset keinot käytössä. Joo. Mutta tärkeää on varmaan kuitenkin se, että lähdetään ihan pienestä pitäen sit harjoittelemaan nimenomaan niitä, joo, ettei ikään kuin yhtäkkiä ilmesty kuitenkaan ne juuri kyvyt. Näin. Joo. Nimenomaan tarkoitus on se, että ihan pientenkin kanssa niitä itsearviointitaitoja ja vertaisarviointitaitoja aletaan harjoittelemaan. Joo. Mitäs näistä valinnaisaineista ja sitten niiden arvioinnista, niistäkin on tullut ilmeisesti kysymyksiä jonkun verran, niin Joo, se on ollut tänä syksynä selvästikin pähkäilyn paikka tuolla
kunnissa ja kouluissa. Ja siihen on niinku haasteensa näin niinku arvioinnin näkökulmasta tuonut se, että meillä on niinku kaksi erilaista arvioinnin, ei kun ton valinnaisuuden muotoa, tai oikeastaan kolme, koska kielet on sitten vapaaehtoiset. Kielet on oma ryhmänsä, mutta meillä on nyt määritelty perusteissa taide- ja taitoaineiden valinnaiset tunnit ja sitten tällaiset varsinaiset valinnaiset aineet, mitkä tulee sieltä tuntijakoasetuksesta. Ja näitä niin kuin näitä arvioidaan vähän eri periaattein, niin siitä on tullut se haaste. Eli kun nämä taide- ja taitoaineiden valinnaiset tunnit on itse asiassa osa taide- ja taitoaineiden sitä yhteistä, eli pakollista oppimäärää, niin ne arvioidaan osana näitä yhteisiä oppiaineita. Eli niistä taide- ja taitoaineiden valinnaisista tunneista ei tule erikseen arviota todistuksiin. Ja sitten taas näistä varsinaisista valinnaisista aineista, joita on se 9 tuntia, vuosiviikkotuntia, tuntijakoasetuksen mukaan, niin niitä koskee sitten ihan samat periaatteet kuin valinnaisaineiden arviointi on tähänkin asti koskenut. Eli 2 vuosiviikkotunnin valinnaiset arvioidaan numeroin ja alle 2 vuosiviikkotunnin valinnaiset sanallisesti. Tätä on aika paljon sitten, tai tähän liittyviin kysymyksiin on vastailtu aika paljon. Se ei ole ollut niin selkeä asia. Jos vielä ajattelee sitä koko arvioinnin tavallaan henkeä, niin nyt me tässä puhuttiinkin, että aika paljon ponnistaa sen edellisten perusteiden pohjalta se, koska laki on sama ja tavallaan sen edellistenkin perusteiden pohjalle on rakennettu tätä näin. Mutta jos sun pitäisi tiivistää joku semmoinen asia, minkä haluaisit sitä hengestä välittää päällimmäisenä, niin miten ajattelisit? Siis kaiken kaikkiaan se, että kun perusopetuslaki määrittelee oppilaan arvioinnin tehtäväksi oppilaan oppimisen ja opiskelun ohjaamisen ja kannustamisen. Eli laki ei puhu mitään esimerkiksi osaamisen mittaamisesta. Niin tämä lain määrittelemä arvioinnin tällainen pedagoginen eli kasvatuksellinen tehtävä ja kaiken kaikkiaan tämä formatiivinen arviointi, niin me ollaan näissä uusissa perusteissa kyllä sitä arvioinnin osa-aluetta ja tehtävää tuotu hyvin paljon aikaisempia perusteita monipuolisemmin ja yksityiskohtaisemmin esiin ja annettu myös sitä koskevia ohjeita ja normeja, mitä ei sitten aikaisemmissa perusteissa ole niinkään tehty. Et vaikka se tehtävä on aina ollut tämän 98 lain pohjalta olemassa, niin nyt se on näissä uusissa perusteissa avattu kyllä, sanotaanko, historiallisen niin kuin vahvalla tavalla. Joo, ja se on hyvä juttu. Toivottavasti se vie tätä arviointiajattelua sitten myös niin kuin kentällä siihen suuntaan, mihin me halutaan sitä ohjata.